Tuommoinen War Transitti. Ruvetaan vaihtaa laturi. Akku löytyy täältä penkin takkaan. Tuosta miinus irti. Tuolta hevosta ja tuosta irti. Tämä ilmaputki oli tuossa eessä. Se irti, johto irti, tämä irti. Sitten päästään laturiin. Enemmän tilaa. Tuo tuosta irti. Tuolta letkut irti. Sitten tämä lähtee pois. Tuolta 10. Tuolla on tommonen, tuo vetää ulos, sitten painetaan tuosta. Laturille. Kaapeli irti. Tuolla on kiristin. Tuolla. Täältä puolelle väännetään auki. Tuohon on hyvä laittaa jollain tuo remmi vähän kiinni tuohon, ettei se lähtisi tuolta allalta irti. Mutta alapuolelta joudutaan vääntään tosiaan. Ja tuolla on pultti. Tuo irti. Tuommoinen. Sitten on tuolla. No niin, nyt on remmi. Allalta väänsi. Otti tuon remmin pois ja laittoi tuon kiinni. Nyt vaan tämä irti tästä. Tämä pultti. Ja sitten sen pitäisi olla irti. Helppoa. Ruvetaanpa testaan tämä. Tämmönen saatana. Liimattu tuohon ja torksilla kiinni. Tuosta kiinni ja tämä pyörii ihan itsestään tässä. Joo, tämä on tämmönen. En tiedä, onko se rikki vaan, mutta miksi tuo on tehty 2 osasta? Onko se joku keskipakosysteemi? No, vaihdetaan uuteen, kun ei tuu virta. Siinä olisi uusi. Samanlainen tämä tekee. No niin, nyt vaan kootaan kaikki takaisin. Putket ja ilmansuodattimet ja nuo. Joo, no niin, kaapeli paikalle ja
Ei muuta kuin koitan testaa. Neljätoista menit 5. Ei muuta kuin kovaa ajua.